No niin, jatketaanpa saman tien kolmanteen kenttään. The Conquest on Inferno Companyn kolmannen tehtävän nimi. Purtas bonuksessi neljä Nightmaria. Eli tää on todellakin ensimmäinen kenttä, tai demonikenttä, jossa saadaan linna käyttöön. Ja samalla tutustutaan näihin demonien rakennuksiin, mitä ne pystytään rakentaa. Periaatteessa kaikki normaalin rakennukset, kaikki marketplaceit sun muuta on ihan samoin kuin kaikki muillakin, elikkä niissä ei ole mitään eroa. Mut mä lämpimästi suosittelen tässä kentässä tekemään vähintään sen yhden extra hero sun tähän niin koko konsepti ja armeija, koska sä tarvit kerätä kumminkin joukkoa tuolta omasta linnasta. Ja tässä kentässä ei kumminkaan tunnu niin paljon apua kuin noissa muissa kentässä, siis niinku peliareenaat itsestään. Ja no elfeillä on ilmeisesti, niillä on ilmeisesti kolme linnaa tällä kartalla, jos mä oikein muistan, kolme tai kaksi, ainakin se kaksi vähintään. No siinä on ensimmäinen hero itseasiassa. En mä ois kattonut mikä on harpea, no ihan sama. Turn around and leave, demon. Your burning feet shall not tread our meadows. Move aside, flower sniffer. I've spoken with Tiru. I must pass through the Iris's sea. Tiru? He is but a legend. Then your hooves will not scorch one blade of Solana's grass. True shining pixies. I don't have time for this. Kill them! Elfit kuuluu mun henkilökohtaisiin suosikeihin kyllä välittömästi aina noitten andettien jälkeen. Mä en tiedä mikä niistä viehättää, mut niitten armeakaan tai yksiköt ei oo niin hyviä silti. On siellä muutama semmoinen varteutettava vaihtoehto, mut silti suht heikko yksiköt lukuun ottamatta niitten sitä Ancient Rootsia vai mikä se oli, en nyt muista kyllä nimeä ollenkaan. Niin sillä oli, siis defense on sen erikoiskyky. Niin se tekee siitä erittäin loistavana yksikön. Näillä on druidia, jotka pystyy käyttämään lightning taikaa, se varmaan käyttää, ei käyttänytkään onneksi. Eli me saatiin yksi ekstra vuoro tästä sen takia, kun se ei käyttänyt meihin sitä. Druidella ja Elder Druidella on kyky käyttää lightningia, joka jotenkin, mä en oikein osaa selittää, siis se on ehkä niitten paras kyky, niillä ei oikein hyökkäysvoimaa löydy, mutta se, ne taijat periaatteessa tekee niistä hemmetin ärsyttäviä. No Blade Dancer tekee kyllä kipeä, jos mä niitä tuhoa. Tarviin olla summonetun unitella vissiin tappaan ne, koska me pääsee iskemään just nyt. Onneksi iski summonetun unitteihin, hyvä. Mulla kävi säkä tässä pelissä. Periaatteessa toimii samalla tavalla kuin noi Phantom Force-tyypit, että niitä voi spämmiä sitten. Ei esentää niin paljon kuin haluaa, kerran vaan. Siis per taistelu. Mutta siitä huolimatta, niin ne käyttää kannattaa taistelukentällä käyttää aina kun on mahdollista. Ja siitäkin syystä, että uutta mahdollisuutta ei saa, ja sä saat kumminkin omi lisäyksiköt tänne areenalle, niin miksei. Hölmöhän se olisi unohtaa semmoista. Miten nää on näin kestäviä? Hyvä, just niihin. Käsittämättömän kestäviä yksiköitä. Mitä hemmettiä? Varmaan tuolla Hero Defensestä hyvä. Basic War Machines. Selvitän kohta, miksi otin kyseisen vaihtoehdon. They fight well for stargazing opponents. If I am going to make it to Tiru, I'll need to clear out the towns on the way. No niin, kun se tässä kertoo just, että mun pitäisi tuhota ja ottaa haltuun kaikki niitten kolme townia. Joka ei tule olemaan todellakaan helppo tehtävä. Tää on yksi niistä vaikeimmista kentistä tässä heti alussa. Ja minä olen vähän varma, että tässä tulee kyllä pieniä ongelmia matkan varrella. Siis ensimmäinen asia, jonka sä haluut saada, kerta kaikkiaan tarvii saada, on suht
hyvä ja tasaiseen tahtiin tuleva raha. Eli tulot siis. Niitä tarvii niinku käsittämättömän paljon joka kentässä. Etenkin tässä. Siksi mä suosittelinkin, että sä lähet tällä Agraelella niin nopea kuin sä ikinä kintuist pääsee ja meet tuhoa tää lähilinno, joka on ihan vieressä. Sä saat siitä, kun Anna linnoista saa sen oman plussansa, että sieltä tulee niinku tonni päivässä, 2 tonnia päivässä. Riippuen siitä, oot sä uppinut sen Town Centerin niinku ylemmän. Mutta katsotaan, käykö meillä säkeä ja pystytään ottaa se haltuun. Joo, se oli varmaan toi niitten hero, joka äsken antoi noin paljon defenseen olla, koska noi kuoli noin nopee tossa, että ei ihmekään. Hyvä. Totta mi ootinkin. Vähän sen taapuu kartalta. Ja perustarpeet, ore sekä toi puu. Jos niitä kaivoksia löytyy, niin kerätkää ne. Koska ne on 2 perustarvetta kaikilla, joka ikisellä näillä pelin yksiköillä, ryhmillä. Koska ne ensimmäiset rakennukset, siis ne niinku rakennukset level 1 level 2 rakennukset, niin tarvii välttämättä saada ton orea ja woodia niinku. Hyvä juttu kerätä niitä kaivoksia, jos löytyy. Ja vaikka marketplaces pystyykin periaatteessa vaihtamaan näitä tuotteita, niin hetkinen, otetaan taktiksi. Taktiksi antaa meille niinku, kun sä alus pystyt, taistelun alus pystyy järjestämään noita yksiköitä sinne pelikentälle, niin sä pystyt tuolla taktiksilla vielä enempää, niinku tässä näkyy. Me saatiin yksi erillinen gridi tohon eteen, ja se on erittäin hyvä juttu meidän serverussien kannalta, koska nyt, jos mä järjestän ne oikein, siis taistelukentän, tai taistelun alussa, niin mä pystyn saman tien hyökätä vihuun ja samalla hyvä säkällä blokkimaan niitten ampuvat, joka nyt olisi niinku se mun pääasiallinen meining tässä. Sitä ajatellen mä rakensin, tai otin. 1 piksi, no se ei nyt paljon varmaan mitään vahinkoisa aika. Eipä niin. Ensimmäinen linna on meidän. The town I needed, but not this letter. For the glory of Salem, who writes tripe like this? Gilrim, of course. The stain on my honor cannot be purged, but by a ritual duel. Is this all they think about? I have more important things to do than reprimand petulant florists. Gilrion's welcome to become my enemy if he wishes. But he would do well to learn that those who make that choice seldom live to make too many others. New objectives sanoo, että defeat Gilran, joka on yksi enemy hero. Ja se on paha hero. Mä teen tuolta town hallin, koska sit saa enemmän kultaa per päivä. Samalla mä nyt tuomisin oman rahatilanteen tässä, että älkää niin seuratko tätä mun pelaamista, koska mie nyt vähän pelaan mönkää tämän. Tossa on puu. Puupaikka. Sitä täytyy saada ensinnäkin haltuun. Joo. Mennään tappaan noin. Elfien Blood Maideneitä, jolla on hit-and-run tyylinen hyökkäys. Eli ne lyö kerran, juoksee takaisin omalle paikalle, mistä ne juos sinne asti. Erittäin hyvä yksikkö. Ja Dark Elfel on kaikista kestävimmät yksilöt koko pelissä muutenkin, että erittäin suositeltava. Mutta ilmeisesti niitten onni on aika huono verrattuna muihin. Hirosta riippuen, mutta silti yleisesti ottaa. Thong, tavallisia skeletoneja, ei meitä juuri hetkauta, vaikka olisi kuinka monta sataa. Piti viime videossa sanoa, että mikä on paskin yksikkö, niin mä vähän luulen, että noi on ne paskimmat. Sittenkin, siitä huolimatta, mitä tuli möläytettyä. Mut siis toiselta kannalta taas kartaisi tilannetta, kun Andedit saa koko ajan lisää noita. Siis
kun niillä on semmoinen ominainen kyky, että ne saa joka tappelun jälkeen lisää skeletoneja herätettyä maasta. Niin sen puoleen noit kerääntyy kyllä antitetä tosi paljon, että ehkä määrä voittaa sen laadun sitten tässä tapauksessa. Ei aina, mutta tässä tapauksessa. Mie kerään tosi paljon expaa nyt, että vaikka periaatteessa mä tarvin kultaa enemmän kuin mitään muuta, mutta silti Mystic Bondi saadaan lisää tuota viikoittaista lisää noille menen pikselle, mutta ei varmaan tehdä sillä yhtään mitään.